Se on Toni Aaltonen Jolla Suomesta. Hyvää päivää, huomenta ja iltaa. Täällä on nytten tällainen unboxausvideo. Ja meillähän on unboxauksessa Jollan puhelin. Ja pitemmittä puheitta, eiköhän aloiteta unboxaaminen. Katsotaan vähän ensin tätä boksia, minkälainen tää on. Ihan hienon näköinen. Ja mä kuulin jollalaisilta, että tässä kannessa on oikeeta source-koodi tai lähdekoodia puhelimeen. Tai Selfishin lähdekoodia. Ja täällä on tällainen, toisessa päässä on tällainen tai tällainen reikä, mistä voi painaa sitten, että puhelin tulee ulos ja sitten vedetään se pois. Ja siinähän meillä on ensimmäisenä ihan heti on tää puhelin. Jolla puhelin. Ja otetaan se pois nyt vähäksi aikaa ja pistetään se tonne sivulle. Sitten mitä muulta meiltä täältä löytyy on tällainen aloitusopas, missä on kaikki ohjeet, mitä Jolla puhelimella voi tehdä ja miten se tapahtuu sitten, mutta ei käytetä siihen kauheasti aikaa ja pistetään se pois. Sitten mitä muulta meiltä löytyy täältä. Meillä tulee vastaan 2 kappaletta Jolla-tarroja, valkoinen ja musta. Ja Jolla-tarrothan on, tai tarroja yleensäkin on aina kiva saada boksista mukana. Pistetään nekin sivuun ja sitten meillä on täällä vähän näitä takuja, papereita, ei me niihin käytetä aikaa, tai ei lueta niitä ollenkaan. Sitten meillä on ihan standardi USB ja micro USB-piuha. Joo, ihan standardi. Pistetään se sivuun. Sitten meillä on tää laturi. Pistetään sekin sivuun. Eli ihan standardi suomalaisten tai Euroopan nämä pinnit tossa noin. Pistetään toi bussi pois. Sitten meillä on akku. Ja tää akku näyttäisi olevan 2100 mAh ja 3,8 volttinen. Joo. Ja pitemmittä puheitta katsotaan puhelinta vähän ensin, että pistetään akkukin puhelimeen. Eli puhelinhan aukeaa tai other half lähtee pois täältä oikeasta alanurkasta. Otetaan tosta noin ja ihan ronskisti otetaan other half pois. Sitten laitetaan akku tänne. Katsotaan, että tulee oikein päin. Pistetään akku. Noin. Ja sittenhän täällä on mukavat nämä konnektorit, eli jos haluaa vaikka tehdä other half, missä on toi QWERTY näppäimistä, niin se ottaa näistä ilmeisesti virtaa sitten. Mutta pitemmittä puheitta katsotaan puhelinta vähän enemmän. Eli täällä päällä meiltä löytyy mikrofoni, sitten meillä on Jolla-logo, micro USB-portti ja sitten on kuulokeportti. Toisella puolella eli vasemmalla puolella meillä ei ole mitään. Pohjasta meiltä löytyy ihan nämä kaiuttimet. Molemmilta puolilta löytyy kaiuttimet. Sitten vasemmalla puolella meillä on power-näppäin ja äänenvoimakkuuden säädin. Eli ylös ja alas voi säätää tästä. Ja takanahan meillä on 8 megapikselin kamera ja salamavalo. Mutta pitemmittä puheitta voitaisiin vaikka käynnistää tää puhelin. Ai niin joo, ja etupuolella on 2 megapikselin etukamera. Ja tietysti kuuloke. Mutta käynnistetään puhelin ihan tästä näin. Hieno Jolla-logo tulee tietysti siihen ja mutta kuten mä sanoin, niin tämähän ei ole mikään arvosteluvideo eikä mikään, että tää on vaan tällainen, tää on unboxausvideo. Ja nyt me ollaan unboxattu ja arvostelut ja kaikki, niin niistä tulee myöhemmissä videoissa tosiaan sitten. Kiitoksia seuraamisesta ja muistakaa myös tilata meidän YouTube-kanava Jolla Suomi ja seuratkaa meidän Twitteriä Jolla Suomi ja Facebookissa kanssa Jolla Suomi. Mutta seuraava video ja hyvää päivän jatkoa.